täällä ravistossa. Käsketty vuokrata se oma huone. Kyllä. Sitten kun olen sanonut rauhassa. Ja podzieci z powodu poznadzą mnie miasto. Ja podzieci z powodu poznadzą mnie miasto. Nie rozkoro sadragano sastaja se ciasto. Nie rozkoro sadragano sastaja se ciasto. Ei oikeastaan mitään. Helma varmasti. Anteeksi, tarkoitan tiedusteluta herästä sun työkuumatella. No itsehän sen nyt näet. Vähän tuntuu siltä, että tarvitsee vielä yhden huoneen lisää. Onko täällä tilaa? Miten en oikein ymmärrä. Minä kysyin järjestyykö se. Totta kai. Minä